tukema kaveri siellä sitten seuraavalla radalla olisi Tuomas Hiltusen Tuomas nähdäkseni sitten Taskisen Otto ja Jääskeläisen Joona oli siellä Talver 3 nyt lähtee Jääskeläisen Joona todella terävästi. Joona ottaa siinä hyvän lähdön, mutta hyvin lähtee ulkoa kiertelemään numero 36 Otto Taskinen Kuopion urheiluautolle tuolla Center asuu PV:llä edestä raapivalla menee menojaan. Väätäisen Eemeli seuraa ja Tiil menee siitä samasta raosta ja numero 8 Hiltusen Tuomas siellä ottaa pieniä ylimääräisiä kuvioita. Eli näin Taskisen Otto laskee siinä ykköspaikalla menemään Center asu VV Kuopion urheiluautolla edustava 16-vuotias opiskelija. Rumpujen hakkaaminen harrastuksena ja Center asu varmasti hänellä yhteistyökumppanina. Otti hyvän lähdön, mutta jäi tietysti lähdössä noille takatuuppareille jonkun verran, mutta sitten heitti mies tuolla ulkoa tyylikkäästi tuonne ykköspaikalle. Kun siellä vähän rymistellään numero 17 Nurin Miskoon tuolla nelospisteen jälkeen ennen varikkokaaretta, eli tuolla on nyt Tiil selällään, eli siellä tosiaan myrkyvihreä ajokki jää onneksi pyörilleen. Toivottavasti nyt ei sitten mitään suurempaa ryminää. Ja muistakaa tosiaan noiden kaatojen jälkeen, hyvät kilpailijat, niin kypärää ei oteta pois eikä kauluria oteta pois ennen kuin on käyty tuolla terveydenhuoltohenkilöstön tarkastuksessa. Ja hyvän lähdön ottanut Joona Jääskeläinen turruttelee hissun tissun vapulavissu. Siellä tuli nyt jotain ongelmia, olisiko vekselilootassa jotain probleemaa hänellä. Kun siellä numero 36 lähtee viimeiselle kierrokselle ykkösenä ja valkoinen lippu tuosta hitaasti liikkuvasta ajoneuvosta, jolloin se sallii sitten tuon mukavasti tuon ohituksen tuossa. Kakkosena laskee siellä numero 8 Tuomas Hiltunen. Sitten 3-3 ongelmia, Väätäisellä ongelmia, siellä ei mene vaihteet päälle, siellä tulee nestettä pihalle tuosta hänen kalustostaan, ja Väätäisen Eemeli ei pääse siellä oikein kunnolla menemään, ja Jääskeläisen Jereellä on siellä nyt sitten jotain hässäkkää, kun siellä nyt tosiaan sitten painitaan menemään tuonne keskialueelle ja sieltä tulee nyt sitten kärkiin ruutuipuille. Eli nuortena voittaja tässä JM Turkkimäki kilpailussa Otto Taskinen. Taskisen Otto otti hyvän lähdön tuossa. Heti lähdöstä lähtien jäi jonkun verran, mutta sitten meni heittämällä ulkoa ohi tuosta muusta porukasta. Eli näin Taskisen ykkössiä tiilikkäällä ajolla, kakkossiä tuli Hiltusen Tuomakselle.